peittää laukaus. Hyvä. Emi, jäässä ylös noista toi kulmapotkuissa. Sinne puoleen kestää suunnilleen. Hyvä. Kato vaan Ilari, ettei kukaan pääse sinne takatolpalle ja Elmo apuna siellä. Oiva. Saatat etutolpat lyhyen. Hyvä oli. Kattokaa, vastustajalla on isompi joukkue, niin jos tulee tommoista ryysistä, niin ne on meille kulmissa aika pahoja. Koittakaa välttää kulmien. Risto! Keskemmalle, keskemmalle! Maalin eteen! Sillä ei lähde noin avaukset heti alkuun. Sillä kesti laittaa kenkiä. Boksis! Kädessä kävi. Ja eteen! Hyvä olla! Kevisa eteen! Ja taas. Onni pitkään tulee. Pevi pörppäpus. Noniin. Vastustaja työntää, niin saa taas työntää. Työntävä pelaaja. Hyvä Elmo. Laitaa. Just näin. Sit mennään jo. Hyvä. Mene! Ekso! Yes. Sinne Malttia. Hyvä oli. Entä paitsiossa? Ei jos paitsiossa pois sieltä! Lauo! Ei enää. Ilari! Hyvä oli. Hyvä. Risto! Laitaa. Hyvä. Reino! Tässä Elias! Oja peli laitaa. Risto! Yes! Aro! Hyvä oli Emi. Suojaa yli. Yes. Odota. Tehkää tilanne sinne rajaan. Tevi. Noita Oiva heittää vaan yli seuraava kerran. Ei toikaan silti huonoa, palauttamalla aina. Pidä se ihan kiinni siinä pelaajalla. Pidä se koko ajan. Hyvä. Saatko Nikki annettua paine? Ei. Hyvä. Yes, Reino! Ilari! Jatka! Suoja laitaa. Hyvä. Hyvä Oiva. Yes, just näin. Hyvä Devi. Heittää. Liikkeitä. Yes! Reino! Yes! Hyvä Onni. Hyvä Elmo. Just näin. Puolenvaihto. Vaikka on pieni tila, niin kun se tekee rauhallisesti, niin hyvin toimii. Hyvä oli. Tee Nikke, tila pois. Hyvä. Hyvä Onti. Tärkeä. Hyvä Reino! Täytemistä! Kattokas pilkulta pelaajakin Nikke sun heiniä. Nikke!
Tuu Heiniä pitää toi pilkun pelaaja kanssa. Jes ja Oiva. Menet sinne ihan tolppaan kiipaa, ettei sitä taka-alueesta tarvi. Peliä. Eikä ottanut, oli ihan melkein vartalon kiinni. No niin myllyt. Oiva, jotain tuolla taka-alueella. No Soltsu. Otas vähän pari juoksua niin. Oon täysillä niin. Rikki takana. Et ole. Taas sillä lailla pikkuhiljaa. Upeeta! Ei haittaa. 3-1, niin ei oo paljon aikaa. Hyvä Oiva. Hyvä Keskona. Hyvä Ilari. Upeeta Ilari. Hyvä Väinö. Alex! Korkeas vaihtuu! Päädy tulos. Devi, päädystä ulos! Aleksi vaihtuu! Tää on vasen laita. Hei! Juoste sinne. Oliver, jos keskellä. Ilari pitää olla. Yes! Hyvä Elmo. Ja jalka pois! Hyvä, just näin. Laitaa vaan, pelaavaa laitaa. Hyvä. Ja laitaan. Hyvä Elmo! Ehtii! Just näin! Kato Eemi mukaan! Vili oli jo. Nyt Elmo, tiiveys. Älä sit karkaa sinne laidalle. Ilari pitää laitaa jos tarvii. Hyvä Oltu. Ai ei ihan saanut kyytiin. Hyvin Oltu pidetty. Hyvä Kristo. Elmo. Elmo. Tiiveys jaksaa tuo. Hyvä Oiva. Tosi hyvin puolustettu. Topparit hoitakaa omat alueensa. Topparit hoitaa omat alueensa. Tuo Eemi tänne puolelle. Tai sit jää keskelle. Kokeillaan, Topsu. Oiva, ties, on pelattava sen kanssa välissä. Just siellä taka-alueella aikaa yli. Hyvä pitkä avaus on niin. Elmo, älä kasvaa. Joo. Tohon Elmo, jos sä lähdet topparista tollain, niin pitäis suunnata paitsio antaa ja se on tosi vaikeeta. Eikä osu. Ei ollut
veskan torjunta. Suoraan meni laukaus. Päälle. Joo. Ei sinne muuhun osu. No on siellä 20 sekuntia. Elmo, älä valita. Keskity. Mieluummin sen purkaa, kun päästään läpi siitä. Se on ihan sama menee se päällys vai sivuraja. Ei se vaan mene sinne oman maalin taka-alueelle. Hei, täältä. Pois. Risto! Ei jää! On niin käsi. Harra menee! Voi herra jes. Kopsu! Ei! Erittäin hyvä harraus, nyt Topsu. Ihan ok. Ok, sit vaan pitää jo. Risto! Ottakaa. Oikealla. Saat se taklata, kuka pääsee? Upeeta Oiva. Upeeta! Sinne vauhdilla! Älä skillsaa! Taas skillsaa! Ota nyt! Hienoa! Ja takaisin Emil! Hyvä Oliver! Kato Vilho! Vilho! Vedä! Good job! Hyvä! Nyt oli vähän suuri. Ei, voit kahtille perseen! Ilari aktiivisena! Ei ollut! Ei ollut! Kautta laitaan, pelaa laitaan! Pelaa laitaa! Jaksaako? Hyvä Emi! Ohi vaan! Vielä Emi! Ja Nikke! Laitaa! Nevinkalla. Joo. Tää on ihan hyvä. Etsu, kova vaan iholle. Hyvä Oiva. Vielä vaan Oiva. Hyvä blokki! Vielä blokki! Hyvä! Laidan kautta. Jees, hyvä. Jatka laitaa! Hyvä Onni! Jaksaaks Outsu? Olari! Ilari! Vaihtoa! Tevi nopee! Rampi voiko meidän pelissä hyödyntää? Montako maalia on teskattu? Aika monta. Kuka me laitetaan tilalle puolustaja? Älä! Se oli kahtinen pallo. Joo. Älä vedä! Hei, sun pitää olla tosi hyvin lämmitetty, jossa... Risko! Takon Risko! Siihen! On hyvä ja... Pojat, hei, toi terävyys nyt kolmanneksella puuttu kokonaan!
Joona, oikeasti! Nyt tehdään, tai sitten laita kotiin. Hyvä. Joo. Hyvä Aiva. Yes, ja mennään! Nyt keskelle Harra! Minkä kanssa? Nyt mennään! Nyt mennään! Nyt tehdään! Hyvä Onni. Oiva laitaa! Ei mennään kesken. Maltia, nyt mennään, hei! Jo pois. Nyt on Paisiohansa pitää. Kevi, pidä laidassa peli. Leksa hoita! Ei mitään. Välttäkää kuljettamista omaa maalia kohti. Valmiina rippariin! Ja nyt hei, mennään pojat! Jouko, ilon kautta! Eka! Hyvä oli Emi. Hyvä Emi. Olsu tueksi. Hyvä oli Olsu. Ei käytetään nyt! Nopea nyt! Aktiivista peliä! Jokaiselta nyt Jouko! Mennään, levitään! Nyt mitäs halutaan? Oikeesti mennään! Hyvä Olsu. Mene Kristo, mene samalla! Mene Kristo, mene! Hyvä Onni. Upea torjunta. Ok. Hyvä valinta. Kristo, levitä ja haasta. Älä menetä. Mene, haasta. Hyvä on. Oiva. Silloin 5 metrin hän syötä päin. Upeeta! Olisiko siellä? Jalusti menee. Jos vaan jalka kestää, niin hyvä. Pallo. Pelaamaan oikeesti. Ota Orkees vaihton. Orkees vaihton. Siellä vaan kovempaa.
just näin. Hyvä oli. Ja mennään ylös nyt. Mennä Kisto! Hyvä oiva. Ja nopeesti ylös. Ilari. Ui, vitsi kun oli hieno syöttö. Mene! Kato Elmu paitsi Oiva. Nyt toppari tarvitaan paikallensa. Hyvä oli Tevi. Just näin laidan kautta. Ilari kans rupee vähän paluu sinne ylös. Tiukka peli, niin ei menetetä siihen, että hyökätään yltiöpäisesti, jos ei ole tähän asti hyökätty. Kiinni! Hyvä. Oiva, boksi! Oi! Varokaa! Älä nyt se hyppää! Päähän palaa! Sori! On yksi asia, että se vetää toinen, se pommi. Ei mitään aivan! Paineta. Kato nopea heitto. Laitoon. Ja mennään. Taklaa Elmosen pois. Reino, siirrykäänkö? Aleksi, laitapakki. Elmi pois paitsiosta! Kristo! Kriston! Hyvä onni. Ila pois. Hyvä oiva. Vieläkö ehtii? Nyt oli paitsi. Hei. Älkää soittako suuta. Hei, uuta! Nyt painetaan! Oltu. Valmiina vai? Onne! Takas tää vasen laita. Onni! Käsi! Mika, niin sulla on kiire tuossa laitalla. Eemi pois sieltä paitsiosta! Hyvä Eemi! Ilari! Ajat kohtaa
Joutuu ottaa tiivimpää vaihtoa. Saatte pelattu kaikille. Eemi, pelaa Eemi! Leksa! Lisää! Se vihaa siitä, että me saadaan aloittaa, sit me ei saada aloittaa. Noel! Tässä on. Mene Kristo! Mene! Keli! Tome! Hyvä oli! Ei Soltsu, juoksee vaan! Hyvin suojattu Oiva! Nosta Oltsu! Hyvä oli! Elias! Älä ole Emi! Me sovittiin, että pelataan muoto alhaalla tänään. Oiva heittää. Ei ollut mitään. Pallo oli välissä, mutta voi sitä silti niskaan katsoa. Odotetaan vaan, että kaveri on kunnossa. Oiva. Joku! Se oli teille. Kuinka pidä? Hyvä oli. Hyvä Nikke. Ensi jaksaa Nikke mennä tukeen. Nuori kohta. Oikein laittaa. Emika! Joo, järkevää, että kohdella Mene Kristo! Hyvä oli! Oikeesti hyvä oli! Taitojen kautta sisäänpäin, boksiin kulmaa. Ei saa tähän peliin nyt vaikea. Ei meillä ole koppareita sovittu tähän peliin. Hei! Kaikki pudottaa! Kaikki pudottaa vauhdilla! Ja sit pelaajia kiinni! Boksi Iivalle! Lähemmäs tota laidan pelaajaa! Kristo, mene keskelle! Tää haluutin nyt vaan paljasta! Älä siellä! Oli vaikea! Se lähti vasta kun vedon jälkeen, kun lähti. Mä lähdin sen nopeasti. Nyt me ei hyökätä. Tikki. Molemmat hyökää avakuntaan. Hyvä Oiva, tosi hyvä reagointi. Hyvä Väinö. Sit tiiviiksi. Hyvä Oltsu. Ja ohjaa laidalle. Puolustat keskeltä. Ja Oliver puolustat keskeltä. Onni ottaa käsi. Ilari menee.
Joo, olta. Hyvä Oiva. Tuota pilattu. Onko sulla hanska? Laita. Yritetään saada topsuun. Velho! Vaihtuu! Ei älä anna kulmaa! Alex laitaa Velho tilaa. Hyvä. Hereillä nyt! Ylös! Mennään! Oiva ei voi jäädä toppari sinne! Söntystelee! 4,5 minuuttia jäljellä! Upeeta Ilari! Mene Kristo! Mene Kristo! Oiva, nyt pitää, se voima pitää löytyä aina tulla alas. On rankka peli, sä oot pelannut täydet minsat alhaalla, mutta älä nosta silloin edes kulmassa, jos sä jaksat. Reino! Reisko vaihtoon! Altsu! Topsu! Tee se nyt! Hyvä Harra! Leo teidät maahan ja uusit. Haeta toppua! Altsu vielä nopea Sain tässä vanha jengi. Hästä se jää! Viivalle! Milan! Viivalle! Viivalle! Mikä on megakamera? Älä jätä noin! Se teki edellisen. Mitä sä naurat meidän kameraan? Ja ylös! Vallan! Nopea Milan! Nopea! Haetaan toppua! Topsu sen maaliin! Yksi maali Toppua vaan! Pitkä Milan! Niin,